Mä kasvatin vähän partaa, sitten ajoin pois osan, jotka ovat huulen ympärillä. Että ei se olisi niin kuuma ja muutenkin. Että mä näytän vanhemmalta, jos on liika parta huulen ympärillä. Ja et sinäkään ole nuorekas, kun sulla on parta. Ei kukaan ole nuorekas, jolla on parta. Mut kerro miten se tapahtui, että se kompastuit? Oletko ollut menossa niin ryntäämässä tai oliko se liukasta? Mm-hmm. Siellä oli semmoisia korkeita kynnyksiä. Ja yhteen semmoiseen mä sitten kompastuin ja mätkäin. Ai siis ei ollut matala kynnys, vaan korkea kynnys. Korkea kynnys oli. Mm-hmm. Semmoinen varmaan tätä korkea, jossa ihmiset vielä istuskelee. Mm-hmm. Löit polvissa ja kylkössä. Tunsitko heti kivun vai tuliko se myöhemmin? Niin kuin tuntematon sotilas, ei se mitään, mä täällä vaan pölyä imuroin jo retellä omalla vaatteilla. Että teille nuoremmalla sukupolvella kaikki tulee valmiina. No joo, se nyt mä nauran. Mutta hyvä, että